Hyvää iltaa, arvoisa yleisö täällä Helsingin kulttuuritalolla ja myöskin te siellä kotikatsomoissanne. Ja tervetuloa valitsemaan vuoden 1979 Eurovision ja Intervision laulukilpailujen Suomen karsintaa. Kulttuuritalon sali on täynnä jännittynyttä yleisöä, ja jos vanhat merkit paikkansa pitävät, niin teitä siellä kotikatsomoissakin on ainakin puolet Suomen kansasta. Kuulette tänä iltana 12 sävelmää, joista 6 osallistuu Eurovision ja 6 Intervision laulukilpailun karsintaan. Tänä iltana valitaan siis 6 sävellyksestä 1 edustamaan Suomea Jerusalemissa, jossa maaliskuun lopulla pidetään tämän vuoden Eurovision laulukilpailun finaali. Ja niin ikään 6 sävelmästä 1 edustamaan Suomea Puolan Sopotissa, jossa vuorostaan pidetään Intervision laulukilpailun finaali elokuussa. Tänä iltana kuultavat 12 säveltä on puolueeton asiantuntijaraati valinnut lähes 300 lähetetystä sävellyksestä. Säveltäjät saivat itse valita esittäjänsä, samoin kuin sen, kumpaan kilpailuun heidän laulunsa sijoitetaan. Luonteeltaan nämä 2 suurta kevyen musiikin TV-mittelöä ovat suurin piirtein samanlaiset. Ehkä on kuitenkin syytä tässä kertoa siihen, mihin kumpikin kilpailu tahollaan pyrkii. Sanatarkasti sanotaan Intervision laulukilpailujen sääntöjen 2. pykälässä muun muassa näin. Intervision laulukilpailun tarkoituksena on palvella laulun ja estraditaiteen esittämistä ja popularisointia, minkä tuloksena on rauhan aatteen ja kansojen välisen ystävyyden lujittaminen. Ja vastaavasti Eurovision laulukilpailun sääntöjen 2. pykälässä sanotaan näin. Tämän kilpailun tarkoitus on edistää korkeatasoisten alkuperäisten laulujen esille saattamista tuomalla television välityksellä säveltäjien ja sanoittajien työ kansainväliseen vertailuun. Tämän iltaisen Suomen karsinnan ratkaisee kummankin laulun osalta tänne Helsinkiin kokoontunut raati, johonka me palaamme myöhemmin. Ja sitten päästetäänpä sävelet valloilleen. Suurta viihdeorkesteriamme johtaa totuttuun ja turvalliseen tapaansa Ossi Runne. Ensimmäisenä astuu tänne esiintymislavallemme viime vuoden Eurovisio-edustajamme Seija Simola. Elämme nimittäin hetken noissa vuoden takaisissa tunnelmissa. Suomen edustajana oli silloin laulu nimeltä Anna rakkaudelle tilaisuus, Reijo Karvosen ja Seija Simolan yhteistyönä tehty. Hyvät naiset ja herrat, Seija Simola. Silmin viattomin katsot vielä, pikkumies. On niin epävarma askel pienten jalkain, mutta aika kuluu mieheks vartut pikkumies. Leikit vaihtuu työhön aikuisten. Silloin toivon suurta rakkautta sydämeesi sun. Siten helpompi on tiesi taivaltaa. Kovaa maailmaa niin vaikea on joskus ymmärtää. Muista sekin koittaa aika uus. Kovaa maailmaa niin vaikea on joskus ymmärtää. Muista sekin koittaa aika uus. Käsi pienoinen on vielä hetken kädessäin. Hymy aurinkoisin äidin hymyn vastaa. Aikaa pysähtymään silloin niin mä toivoisin. Pian huomaan susta kasvanut on mies. Usein matkallasi aikuisten niin kovaan maailmaan. Moni aate ihon väri vaatii kantaa ottaa.
Ja nyt ryhdymme valitsemaan Suomen tämänvuotista Eurovisio-laulua. Tai niin kuin tavaksi on tullut jo sanoa, Euroviisua. Sävelet esitetään arvotussa järjestyksessä. Kilpailusävelmä numero 1 on nimeltään Hei tänne päin. Sen on säveltänyt Eeva Kiviharju. Eeva Kiviharju on tuttu muun muassa Seidat-lauluyhtyeestä, joka on kierrellyt esiintymismatkoillaan useissa Euroopan maissa, Israelissa ja Meksikossa. Eeva opiskelee tätä nykyään viimeistä vuotta Sibelius-akatemiassa valmistuakseen musiikin opettajaksi. Vuoden 1977 Euroviisu-karsinnoissa oli myös mukana Eevan sävellys, joten hän alkaa olla kyllä lujasti kiinni tässä aika lailla miesten kansoittamassa sävellystyössä. Kilpailusävelmä numero 1, Hei tänne päin, esittää nyt lauluyhtye Seidat. Sanat tähän lauluun on tehnyt Eeva Kiviharju, sovitus on Antti Hyvärisen. Ja nyt Hei tänne päin. Hei tänne päin, nyt unimaailmaan, ei siellä sota käydä milloinkaan. Hei tänne päin, käy unimaailmaan, ei siellä joudu tuskaa tuntemaan. Unestain tästä, et hän tahdo minun kai heräävään. Unestain silloin, ei mitään jäljelle ja elämään. Hei tänne päin, käy unimaailmaan, vain rehelliset siellä johtaa saa. Hei tänne päin, käy unimaailmaan, näen mitä kättä lännen koskettaa. Unestain tästä, et hän tahdo minun kai heräävään. Unestain silloin, ei mitään jäljelle ja elämään. Hei tänne päin, käy unimaailmaan, on siellä ilma raikkaan tuoksuvaa. Hei tänne päin, käy unimaailmaan, näen siellä vedet virtaa puhtaat maan. Unestain tästä, et hän tahdo minun kai heräävään. Unestain silloin, ei mitään jäljelle ja elämään. Unestain tästä, et hän tahdo minun kai heräävään. Unestain silloin, ei mitään jäljelle ja Se oli siis kilpailusävelmä 1 nimeltään Hei tänne päin, esittäjänä Seidat. Ja sitten sävelmä 2. Se on nimeltään Sano Susanna. Sen on säveltänyt Esa Nieminen. Tämä 26-vuotias säveltäjä on koulutukseltaan musiikin opettaja. Hänen aikaisemmista saavutuksistaan voitaisiin mainita muun muassa vuonna 1976 julkaistu LP-linen Omia sävellyksiä itse laulettuna. Tätä nykyään Esa työskentelee äänilevyalalla tuottajana. Hän on naimisissa ja 2,5 kuukautta vanhan pojan ylpeä isä.
joka mainitsee harrastuksekseen kokonaisvaltaisesti musiikin. Sävelmän numero 2, Sano Susan, esittää Markku Aro. Sanat tähän lauluun on kirjoittanut Juha Vainio ja laulun on sovittanut Esa Nieminen. Sävelmä numero 2, Sano Susan. Kotimaata kuvailin, kun sulle kirjeitäni osoitin. Mä kävin läpi koko sanaston, mun maani kaunis niin on. Ilman sua kuitenkaan en tyydy tähän maisemaan. Kesäilloin mietin silloin sun saan. Nyt mulle sano Susan, sano Susan, tulisitko pohjoiseen? Sano milloin, niin minä silloin kaiken teen. Sano Susan, suostutko milloinkaan tulemaan Pohjolaan? Kotimaani ihme on, tuokaa jo kesäöisen auringon. Se loisi talvellakin loistetaan, jos sinut luoksein vain saa. Aika joka kuukauden ois ihana ja lämpöinen. Jos mun oisit, tehdä voisit niin sen. Nyt mulle sano Susan, sano Susan, tulisitko pohjoiseen? Sano milloin, niin minä silloin kaiken teen. Sano Susan, suostutko milloinkaan tulemaan Pohjolaan? Pohjolaan. Sano Susan, tulisitko pohjoiseen? Sano milloin, niin minä silloin kaiken teen. Sano Susan, suostutko milloinkaan tulemaan Pohjolaan? Markku Aro ja Sano Susan. Kilpailusävelmä numero 3 on nimeltään Hyvästi ystäväin. Sen on säveltänyt Lasse Mirsch. Lasse Mirsch on opiskellut klassista pianomusiikkia Helsingin konservatoriossa ja opiskelee nykyään musiikkitiedettä Helsingin yliopistossa. Varsinaista leipätyötään hän tekee soitinliikkeessä. Hänen sävellyksensä oli mukana jo vuoden 1976 Euroviisikarsinnoissa. Lasse on pop-jazz-musiikin uusien virtauksien innokas kannattaja. Hänen laulunsa esittää Yvonne Gräsbeck. Sekä laulun sanoitus että sovitus ovat Lasse Mirschin. Sävelmä numero 3, Hyvästi ystäväin. Lähdit matkaan.
aikena mennyt pois. Kaiken anteeksi sait, kun saatoin sut saatomaan. Lupasin aika odottaa, kun jälleen saavut taas. Tiesin, ettei näin käy, sen silmistäs kaiken näin. Haavesi sun on muilla main, merten vuorten maa. Muistan sen aamun, kun rannalla näin laivat satamaan. Lähdön matkaan merelle päin, hyvästi ystäväin. Uusi päivä on koittanut, takaisin saavuneet milloinkaan uudestaan. Me poljettiin vain, hyvästi suuntaan sain. Et takaisin kaipaa luokse mun, nyt myöhäistä on. Mä yksin jäin, lähdön matkaan merelle päin. Hyvästi suuntaan sain, hyvästi ystäväin. Hän oli siis Yvonne Gräsbeck ja laulu Hyvästi ystäväin. Ja sävelmä numero 4 on nimeltään Katson sineen taivaan. Sen on säveltänyt Matti Siitonen, joka myös tunnetaan taiteilijan nimeltä Fredi. Fredin nimisenä hän on 2 osallistunut Eurovisiokisoihin, nimittäin jo vuonna 1967 hän esitti Lasse Mortensonin säveltämän Varjoon suojaan. Ja vuonna 1976 oman sävellyksensä Pump Pump. Hän on säveltänyt useita menestysiskelmiä omille levyilleen, joilla on yltänyt jopa niin sanottuun timanttilevyyn. Radion musiikkitoimittajat ovat 2 valinneet hänen levynsä vuoden levyksi. Matti Siitosen laulun esittää Katri Helena. Sanoitus on Veksi Salmen ja sovitus Paul Fagerlunden. Sävelmä numero 4, Katson taivaan sineen. Etsien käy lapsonen maan, tokkopa koskaan juurtuassaan. Lintunenkin muuttaessaan, pesäpuun löytää vain vaistollaan. Etsien käy lapsonen maan, haikeus mieleen kotina vaan. Siivetän on etsiessään, rauhaa en löydä kai milloinkaan. Katson sineen taivaan, tähti kirkkain sua. Taas mä pynnäin vaivaan, ohjaa kotiin mua. Katson sineen taivaan, tähti kirkkain sua. Taas mä pynnäin vaivaan, ohjaa kotiin mua. Ohjaa mua. Etsien käy lapsonen maan, peittäen turhaan kaipaustaan. Toiveenikin päivien työn, mennessään ilta vie syliin yön. Etsien käy lapsonen maan, tokkova koskaan juurtuassaan. Toiveenikin päivien työn, mennessään
Näin siis Katri Helena ja kappaleen nimi tietysti Katson sineen taivaan. Sävelmä numero 5 on nimeltään Aikuiset anteeksi antaa. Sen on säveltänyt Eero Lupari. Eero Lupari on niin sanottu itseoppinut muusikko. Hän on pop-muusikkona käynyt läpi lähes kaikki huomattavat kotimaiset pop-yhtyeet. Näin ollen häntä voidaan pitää yhtenä suomalaisen kitarapopin pioneereista. Eero on säveltänyt paljon eri artisteille ja osallistui myös viime vuonna sävellyksellään Euroviisukarsintoihin. Hän sanoo harrastavansa audioelektroniikkaa. Eero Luparin sävellyksen esittävät nyt Kirka, Anna ja Muska. Sekä sanoituksen että sovituksen tähän lauluun on tehnyt Eero Lupari. Sävelmä numero 5, Aikuiset anteeksi antaa. Olimme pieniä vaan, kun me kavuttiin akkunantaa. Pirun viulua kuunnella sai, talari yöllä ain. Naapurin muijakin niin, kuoliaksi peloteltiin. Siitä melkein joutui sairaalaan ja soitti poliisiin. Niin kaatui paljon aitaa Ja käytellä sai jalkoja, kun piiloon pinkoi lapset tekosiaan. Kaupunkimme laitaa kuljimme yöt nauraen. Kai aikuiset anteeksi antaa. Pommeja paukuteltiin, vähän kemiaa kun opittiin. Isännöitsijä maalata sai, ipansa uuden kai. Pojat on poikia vaan, kun me tytöt niitä houkutellaan. Moniin seikkailuihin, suuriin suunnitelmiin salaisiin. Niin kaatui paljon aitaa. Ja käytellä sai Jalkoja, kun piiloon pinkoi lapset tekosiaan. Kaupunkimme laitaa kuljimme yöt nauraen. Kai aikuiset anteeksi antaa. Niin kaatui paljon aitaa. ja käytellä sai. Jalkoja, kun piiloon pinkoi lapset tekosiaan. Kaupunkimme laitaa kuljimme yöt nauraen. Kai aikuiset anteeksi antaa. Aikuiset anteeksi antaa. Aikuiset anteeksi antaa, Kirka, Anna ja Muska. Ja näin olemmekin tulleet sitten Eurovision karsintakilpailun viimeiseen sävellykseen. Sen nimi on Päivä tuskin päättyis kauniimmin. Ja sen ovat säveltäneet Pepe Wilberg ja Markku Johansson. Näistä kahdesta Pepe sanoo olevansa muusikkona itse oppinut. Pepe Wilberg on kuullut muun muassa Islanders, Jormas ja Paradise-yhtyeisiin ja on ainakin 3 osallistunut laulajana Eurovisio-karsintoihin. Markku Johansson taas on yksi maamme tämän hetken huomattavimmista jazz-instrumentalisteista.
ja kuuluu muun muassa UMON eli Uuden musiikin orkesterin perustajajäseniin. Markku on sovittanut lukuisia äänilevyjä ja esimerkiksi tämän illan aikana kuultavista sävelmistä 3 on hänen sovittamiaan. Markku sanoo harrastavansa perhettään, johon vaimon lisäksi kuuluu 2 lasta. Pepen ja Markun yhteisen sävellyksen esittää nyt Pepe Wilberg. Laulun sanat on kirjoittanut Juha Vainio ja sovitus on luonnollisesti Markku Johanssonin. Sävelmä numero 6, Päivä tuskin päättyisi kauniimmin. Ehti päivä iltaan, teki varjo taikojaan. Sama niissä toistui aina uudelleen. Kuiski tunturiltaan, tuli omia aikojaan. Ja kun sen mä kuulin, sun mua jälleen luulin suudelleen. Vihdoinkin mä haavekuvan, näin kauniin toteutuvan. Silloin tunsin luokseen saapuneen uudelleen iltaani viimeiseen. Päivä tuskin päättyis kauniimmin, vaikka ilta saapui aikaisin. Enkä sitä valmis kohtaamaan kai oikein ollutkaan. Päivä tuskin päättyis kauniimmin, läheisyytes vielä aavistin. Vaikka varjot tummui silmissäin, sun niissä näin. Ja tiesin sen vain viimeinen, tää ilta ois, et mene mun luo tai pois. Keijun tanhuviltaan, tunsin sylini hiipineen. Ja kun kuiskeen kuulin, niin sylissäin sun luulin säilyvän. Vihdoinkin mä haavekuvan, näin kauniin toteutuvan. Silloin tunsin luokseen saapuneen uudelleen. Minä tajusin silloin tän, ei olisi kiirettä minnekään. Ja lähelläin sun näin, päivä tuskin päättyis kauniimmin, vaikka ilta saapui aikaisin. Enkä sitä valmis kohtaamaan kai oikein ollutkaan. Päivä tuskin päättyis kauniimmin, läheisyytes vielä aavistin. Vaikka varjot tummui silmissäin, sun niissä näin. Ja tiesin sen vain viimeinen, tää ilta ois, et mene mun luotain pois. Näin siis Pepe ja Päivä tuskin päättyisi kauniimmin. Näin me olemme sitten kuulleet 6 sävelmää, joista 1 lähtee edustamaan Suomea Jerusalemiin. Ja sitten siirrymmekin valitsemaan sävelmää Sopottiin. Ennen varsinaista kilpailua kuitenkin muistuttakaamme vielä mieliimme Suomen edustaja viime vuonna. Sehän oli kappaleen nimeltä Miksi näin? Tänä iltana kappaleen esittävät teille lauluyhtye Ikaros. Laulu on Kai Aapon ja A. Sailen käsialaa.
Ikkunasta tuijottelen kerrostalon seinää. Tähän aikaan vuodesta me maalla tehtiin heinää. Vaikkakin se silloin oli arjen työtä vain, teen muistoissani siitä sunnuntain. Miksi näin? Kaiken kauniin näemme mielessämme jälkeenpäin. Vasta silloin kun sen menetämme. Miksi näin? Aina varmaan puolet ymmärrämme jälkeenpäin. Muistan kuinka pikkusena kasvimaata kitkin. Kuinka työtä inhosinkaan, joskus melkein itkin. Nyt kun voisin samaa puuhaa melkein rakastaa, ei parvekkeelle mahdu kukkamaa. Miksi näin? Kaiken kauniin näemme mielessämme jälkeenpäin. Vasta silloin kun sen menetämme. Miksi näin? Aina parhaat puolet ymmärrämme jälkeenpäin. Autoilta ja asfaltilta silmäni kun suljen, olen taas tuo pikkupoika, metsätietä kuljen. Nyt voin vasten kivetystä nähdä silmissäin, kai senkin mitä silloin tuskin näin. Miksi näin? Kaiken kauniin näemme mielessämme jälkeenpäin. Vasta silloin kun sen menetämme. Miksi näin? Vasta luonnon arvon ymmärrämme jälkeenpäin. Miksi näin? Kaiken kauniin näemme mielessämme jälkeenpäin. Vasta silloin kun sen menetämme. Miksi näin? Vasta luonnon arvon ymmärrämme jälkeenpäin. Reijo Karvonen ja Ikaros. Ja sitten ensimmäinen laulu täällä Intervision karsintapuolella. Laulun nimi on Tule. Säveltäjänä Kim Kuusi. Kim Kuusi on itse oppinut muusikko. Hänen huomattavin saavutuksensa säveltäjänä lienee Viulu-ukko, joka edusti Suomea Eurovision loppukilpailussa Tukholmassa vuonna 1975 sijoittuen 7. Viulu-ukko-menestyksen jälkeen hänen uransa on kulkenut musiikin ammattilaiseksi, mikä merkitsee, että hän tätä nykyään on suuren äänilevyyhtiön tuotantopäällikkö. Kimin mielimusiikkia ovat lyyriset laulelmat ja mieliharrastus kuulemma on perhokalastus. Kim Kuusen sävelmän esittää nyt Taiska. Laulun sanat on kirjoittanut Juha Vainio ja sovituksen tehnyt Markku Johansson. Nyt siis Intervisio sävelmä numero 1, Tule. Me erotaan, on sanat vaan ne sivalsi suu. Mut joku muu se sydän itki niin hiljaa. Nyt ääntä sen mä kuuntelen, kun myöhäistä on. Ja iltakin on muuten puhumaton. Tule, tiet meidän vai kerkanee. Tule, nyt viimeisen kerran, niin vielä tee. Tule, vaik aikaa on rahtuneen. Tule, niin muistaisin hetkemme viimeisen. Kaiken tarkoitin mä
jo nyt suossa kuitenkin. Aion huulena sen heittää, vaan nyt totta siitä teen. Saan nyt kasvot käsin peittää, ei jäljelle jää kuin nää kyyneleet. Me erotaan, mä sanomaan niin erehdyin kai. Ja siinä sai se sydän surra vain hiljaa. Tule, tiet meidän vai kerkaneen. Tule nyt viimeisen kerran, niin vielä tee. Kaiken tarkoitin mä toisin. Väärät sanat valitsin. Kuinka perua ne voisin, ei jäljelle jää kuin nää kyyneleet. Tule, tule. Näin siis Taiska ja Tule. Sävelmä numero 2 on nimeltään Sain kauniin maan. Sen on säveltänyt Antti Hyvärinen. Antti Hyvärinen on harrastanut musiikkia käytännöllisesti katsoen aina. 17-vuotiaana alkanut ammattimuusikon ura on johtanut Antin Helsinkiin, jossa hänet TV- ja äänilevykapellimestarina sekä säveltäjänä että sovittajana parhaiten tunnetaan. Tämän lisäksi hän toimii myös estradiohjelmien ahkerana säestäjänä. Näiden ohjelmien parissa hän on saanut kansainvälistäkin mainetta. Näistä kansainvälisistä tähdistä mainittakoon esimerkiksi Beatrice Redding ja Tommy Steele, joiden säestäjänä Antti on toiminut. Antti Hyvärisen sävellyksen esittää Greger. Laulun sanoitus on Pertti Reposen ja sovitus Antti Hyvärisen. Ja nyt siis kilpailusävelmä numero 2, Sain kauniin maan. Sain kauniin maan, sain metsää tuuhea, näin käydä laulaen, nauraen. Sain järvet saarineen, tää kaikki huomiseen. Mua tällä tielläin johdattaa vain saa. Täältä minnekään en muuttaa voi. Täällä tuulet peunat soi. Täällä mieksi vartuin. Maihin uusiin menköön vain nuo muut. Mulle riittää Lahden suut, joita lapsena soutelin. On niin, tää maa mun on, minne jää. Sydäntä se maa mun on. Sain kauniin maan, sain laajat korpisuot, näin käydä laulaen, nauraen. Sain viljapellot nää, ne vartoo kylväjää. Tää tieni turhaan mua ei ottaa saa. Täältä minnekään en muuttaa
jota lapsena soutelin. Näin siis Greger ja Sain kauniin maan. Pieni niin on nimeltään sävellys numero 3. Sen on säveltänyt Esa Nieminen. Esa on toinen niistä 2 säveltäjästä, joiden kappaleet ovat päässeet sekä Euro- että Intervision karsintoihin. Esa Niemisen sävellyksen esittää Maarit. Esa soittaa itse siellä pianoa. Hän on myöskin sovittanut tämän laulun ja sanat tähänkin lauluun on kirjoittanut Juha Vainio. Näin siis Maarit ja Pieni niin on. Kuinka kertoisin sen, muuten kai oisinkin onnellinen, mutta kun ympärilläin murhetta näin, pieni niin on, pieni niin on. Auttaa tahtoisin vaan, takaa jos pystyisin huojentamaan, mutta kun vaikeus on voittamaton, pieni niin on, pieni niin on. Mut jos rinnalla jonkun mä oisin, tehdä silloin enemmän voisin. Mä vain, jos apua saan, pystyn muita auttamaan. Mä vain, jos apua saan, pystyn muita auttamaan. Paljon pyydän mä en, toivonkin sinulta pelkästään sen, että kun vääryyttä näet, sä vierelleen jäät, pieni niin on, pieni niin on. Näin siis Maarit ja Pieni niin on. Sävellys numero 4 on nimeltään Tuulessa soittosousi. Sen säveltäjä on Jukka Siikavire. Jukka Siikavire, jonka me kaikki tunnemme TV:n Iltasadun tunnusmusiikin säveltäjänä, on yksi niistä nuorista, jotka olivat mukana luomassa Tampereen popteatterin Hair-musikaalia. Teatterin parissa on Jukka toiminut senkin jälkeen. 3 kertaa on hänen sävellyksensä ollut mukana näissä Euro- ja Intervisio-karsinnoissa.
Jukka Siikavireen laulun esittää nyt Ritva Oksanen. Sanat tähän lauluun on kirjoittanut Erkki Mäkinen ja sovitus on Pirjo ja Matti Bergströmin. Sävelmä numero 4, Tuulessa soitto sousi. Lähti mies, miehevä minulta, lähti mies minulta, lähti mies, kesyttämään tuulta, lähti mies minulta. Päivä laski, päivä nousi, tuulessa soitto sousi. Päivä laski, nousi, yhä tuuleen soitto sousi. Päivä laski, päivä nousi, tuulessa soitto sousi. Päivä laski, nousi, yhä tuuleen soitto sousi. Yksin yöt, miehetönä makasin, yksin yöt makasin. Yksin yöt, hiuksiani hellin, yksin yöt hellin. Päivä laski, päivä nousi, tuulessa soitto sousi. Päivä laski, nousi, yhä tuuleen soitto sousi. Päivä laski, päivä nousi, tuulessa soitto sousi. Päivä laski, nousi, yhä tuuleen soitto sousi. Miksi tuulta taltuttelet, mikset taltuta minua? Talvikauden odottelin, suven kaipasin sinua. Haikea oli kevään haave, syysuni polttavampi. Tuulta ei miehen voima voittaisi, tuulta ei voittaisi. Minä vaan kauniisti kesyisin, minä vaan kesyisin. Päivä laski, päivä nousi, tuulessa soitto sousi. Päivä laski, nousi, yhä tuuleen soitto sousi. Päivä laski, päivä nousi, tuulessa soitto sousi. Päivä laski, nousi, yhä tuuleen soitto sousi. Päivä laski, nousi, yhä tuuleen soitto sousi. Näin siis Ritva Oksanen ja Tuulessa soitto sousi. Sävelmä numero 5 on nimeltään Hiiltynyt rakkaus. Se on Eero Luparin säveltämä, jonka toinen sävellys Aikuiset anteeksi antaa kilpailee Eurovision puolella. Paitsi säveltäjänä tulee Eero nyt esiin myös oman kappaleensa esittäjänä. Hyvät naiset ja herrat, Eero Lupari. Sanoitus ja sovitus ovat niin ikään Eeron. Ja nyt sävelmä numero 5, Hiiltynyt rakkaus. Hiiltyneen näen rakkauden, kylmää kuin jää on lämpösen. Liekkimme tää yhteinen, hiipunut on yön pakkaseen. Katseesi sun
loisteen kuin kuu. Viilennen koel ja vieraannun. Syömmemme tiet, autiot niin, erkaalleen viesis näkemiin, luotimme niin tunteisiin ja rakkauteen iän ikuiseen unelmiin polttaviin vaivuttiin. Heräsin, tajusin, vapisin, lopetin ja hiiltyneen koin kaiken sen, minkä tein eteen rakkauden. Syömmemme tietoa, autiot niin, erkaalleen viesis näkemiin. Luotimme niin tunteisiin ja rakkauteen iän ikuiseen unelmiin. Polttaen vaivuttiin. Heräsin, tajusin, vapisin, sammutin rakkauden. Tämä oli siis Hiiltynyt rakkaus, esittäjänään Eero Lupari. Ja näin me olemme tulleet tämänkin osan viimeiseen lauluun. Tämä viimeinen kilpailukappale on nimeltään Viime kesää ken unohtaa. Sen on säveltänyt Jori Sivonen. Tällä säveltäjällä on takanaan opinnot Sibelius Akatemiassa, pääaineenaan kontrabasso. Taidemusiikin parissa tapahtuneen musisoinnin lisäksi on Jori viime aikoina ollut yksi ahkerimmista levysovittajista. Ja kilpailukokemustakin on hankittu viime kesänä. Jorin sävellyshän pärjäsi hyvin Bulgarian Kultainen Orfeus-kilpailuissa. Jori Sivosen sävellyksen esittää Paula Koivuniemi. Sanat tähän lauluun on kirjoittanut Pertti Reponen ja sovitus on Markku Johanssonin. Sävelmä numero 6, Viime kesää ken unohtaa. Syyskuun saapui viimoinen, sydämeen lahjaksi lämmön sain. Ja maahan taas, kun näin lehtien varisseen, sua lämpimin niin odotuksin, taas koskettaa sain sua vain. Viime kesää, ken unohtaa. Maa kun peittyy huurteeseen, edessäin kukkia nousee vain. Kun lintujen mä näin lämpimään lentäneen, niin laulut nuo kuin
kesälläkin sun naurusta vain yhä sain. Viime kesää, ken unohtaa. Sain, nyt näen ruudun taas jäätyneen. Oot sylissäin näin, vaikkakin oot muistoa vain unessain. Viime kesää, ken unohtaa. Viime kesää, ken unohtaa. Hän oli siis Paula Koivuniemi ja kappale Viime kesää, ken unohtaa. Ja näin me olemme sitten kuulleet kaikki nämä 12 kilpailusävelmää. Me jatkamme kakkosverkon puolella kello 20.50, eli heti uutisten jälkeen, jolloin ne varsinaiset jännät paikat sitten ovat edessä. Ja Raadin kanta selviää myös täällä ykkösverkon puolella kello 21.25. Näkemiin.